Morjesta. Tässä meillä on Polarixin uusi kisajousitus. On tähän, otan vaan lähempää kuvaan. Tää on vähän erilainen, tästä nykyään puuttuu tää jousi. Että täällä on kaasut on pöntössä ja tää tulee tänne kiinni. Ja tää on nykyaikaa, että tästä pitää olla pieni bänkki. Kun autoissa on kampperikulmaa, niin tää on ihan käsisäädettävissä nykyään. Sä voit ihan tälleen vähän nostaa, niin tää pysyy mutkassa ihan eri tavalla. Joo. No mitä nyt maavara näyttää selkeästi pienemmältä kuin normaalissa, niin miten ootte tätä viettinyt ollenkaan? Nykyäänhän nämä reitit on niin helvetin hyvässä kunnossa, että nämä on ihan kuin peiliä. Peiliä, että maavaraa ei tarvita, että se on ihan vanha-aikainen. Miten tuo toinen on sitten? Onko teillä loppunut tuotekehitysorganisaatiossa niinku rahat kesken, että teillä on tuo toinen on ihan normaalin näköinen vielä? Ei, me ollaan mietitty, että jos on jotain spedejä, jotka haluaa vielä tätä vanhaa jousitusta käyttää ja tällä systeemillä ajaa, niin he voi tolla sitten vielä revitellä, mutta... Koska sitä tulee tuotantoon? No, tää on oikeastaan nyt tää on tullut. Tää tuli tässä tunti sitten tuotantoon. Tuli tunti sitten tuotantoon ja ei tää mikään prototyyppi, mä otin tän heti käyttöön. Joo. Mites voidaan tämmöstä videoa laittaa vielä Facebookiin, koska tää on niinku julkaisukelpoista kamaa? Tää on ihan suoraan, että kunhan saadaan tää kelkka ajetaan tonne kauppaan, niin se on siihen vaan. Laitetaan tuplahinta tähän näin. Joo. No mutta ei mitään, hei niin, hyvää päivää ja se on siinä, eiks niin? Ei hyvää päivää. Päivää, hei!